Moikka ja tervetuloa seuraavaksi tunniksi web-ohjelmoinnin pariin. Mä oon Pauliina, mä oon fullstack-koodari Turusta. Moikka, mä oon Saija, fullstack-koodari ja graafikko Tampereelta. Me tosiaan käydään ensiksi puolessa tunnissa fronttikehitystä ja sen jälkeen Saija palaa sitten puhumaan backend-kehityksestä tämän esityksen jälkipuoliskolla. Ja lopuksi meillä on vielä se kysymysosio, jota Essi tulee vetämään. Eli jos tulee mitä tahansa kysyttävää, niin heittäkää chattiin kysymyksiä. Saanko mä tästä? Täällä ei näy ne muistiinpanot. Okay. Tämän esityksen tavoitteena on antaa kokonaiskuva web-applikaation toiminnallisuudesta ja siitä, mitä full-stack-koodarin työhön kuuluu. Me ollaan tehty tätä esitystä demonstroidaksemme tämmöinen muistitauluäppis, mutta tarkoitus ei ole mennä koodin tasolle tässä esityksessä. Ei opeteta ketään koodaamaan, mutta koodi lähinnä demonstroi tätä full-stack-kehityksen konsepteja. Koodi löytyy GitLabista. Sitä ei kannata nyt esityksen aikana käydä katsomassa, mutta myöhemmin sinne voi tutustua. Ja jos haluaa esimerkiksi käyttää tätä pohjana jatkokehityksellä, niin sitä voi käyttää siihen. Usein tämmöinen full stack-projekti alkaa siitä, että meillä on joku suunnittelija, joka piirtää meille vaatimusten perusteella leiskan. Meillä oli tässä muistilappuprojektissa vaatimuksena ensinnäkin, että nähdään ne meidän muistilaput, jotka on tässä piirretty post-it-lappuina. Lisäksi tietysti core-ominaisuus on, että pystytään luoda uusi muistilappu, joka lisätään sinne listan loppuun. Jokaisesta muistilapusta löytyy myös poista-toiminnallisuus, tykkäystoiminnallisuus ja tekstin muokkaustoiminnallisuus. Nyt kun koodari näkee tämän kuvan, niin herää heti kysymyksiä mieleen. Yksi voisi esimerkiksi olla, että mihin nämä tiedot, eli muistilaput, tallennetaan. Yksi idea voisi olla tallentaa ne ihan vain fronttiin, selaimeen, local storageen. Mutta silloin siinä olisi se käytettävyyshaaste, että jos vaihtaa selainta tai laitetta, niin ne muistilaput ei ole enää saatavilla. Ja myöskin silloin me ei tarvitse ollenkaan backeria. Joten me tietysti tässä projektissa, koska me haluttiin soveltaa myös backend-kehitystä, niin tehtiin oma backeri. Ja tässä näkyy nyt kuva meidän kokonaisuudesta. Elikkä tässä on kuvan oikealla puolella on meidän backeripuoli ja vasemmalla puolella on fronttipuoli. Ja tämä vihreä logo täällä kuvaa meidän nodea, eli backeria, johon kuuluu oleellisena olevana se tietovarasto, johon ne muistilaput tallennetaan. Meillä on myös tapa hakea sieltä tietovarastosta meidän muistilaput, jolloin ne tulee sieltä liukuhihnaa pitkin meidän muistitaulusovellukseen. Ennen kuin me voidaan näyttää ne, meidän tarvitsee hiukan tehdä laskentaa ja formatoida ne siihen muotoon, missä me halutaan näyttää ne käyttäjän laitteessa. Me esimerkiksi halutaan järjestellä ne uudelleen, jolloin tässä kohtaa me voidaan se prosessointi tehdä. Sen jälkeen se muistitaulu piirtyy sinne käyttäjän laitteeseen, esimerkiksi tietokoneelle tai puhelimelle. Siellä React, joka toimii tämän sovelluksen aivoina, kuuntelee kaikkia käyttäjän klikkauksia ja interaktioita. Ja React prosessoituaan nämä kyselyt pystyy välittämään ne tuonne meidän backerille. Lyhyesti tästä Reactista. React on siis JavaScript-kirjasto komponenttipohjaisten käyttöliittymien luomiseen. Se on Facebookin luoma avoimen lähdekoodin kirjasto. Ja todella suosittu. Myös Vincitillä sitä käytetään paljon fronttikehityksessä.
React on myös monipuolinen sinänsä, että vaikka web-applikaatiot on dynaamisia siinä mielessä, että se sisältö vaihtelee käyttäjän toimien perusteella, niin nettisivut, jotka sitten taas on staattisia, esimerkiksi firmojen nettisivuilla pystytään myös tekemään Reactilla, koska sinne saa server-side rendering eli palvelinpuolen piirron tuen. Ja se mahdollistaa muun muassa sen, että ne nettisivut on hakukoneen indeksoitavissa ja hakukoneiden löydettävissä toisin kuin web-appikset, joiden sisältöä ei pysty normaalisti hakukoneista etsimään. Reactilla voi myös React Nativen avulla kirjoittaa mobiilisovelluksia, ja Android-sovelluksen saa silloin ihan samalla koodilla ja vaivalla. Eli senkin takia React on tosi kätevä kieli. Sitten ihan lyhyesti siitä, miten tämmöisen React-projektin kanssa pääsee alkuun. Me tarvitaan Nodea ja NPM:ää, mutta ihan parilla tai yhdellä komennolla tämmöisellä npx create React app client pystytään luomaan se meidän React-sovellus. Tässä on vain yksi tapa esitetty. Tapoja on oikeasti monia ja lukuisia, mutta tämä on tosi helppo ja tuo Create React appin käyttö on tosi helppo. Ja se tekee meidän puolesta paljon asioita. Se muun muassa hoitaa kokonaan Babelin. Babel on tämmöinen käännöstyökalu, joka kääntää sen meidän sovelluksen kielen vanilla JavaScriptiksi, joka on suoraan selaimen ymmärrettävissä. Se hoitaa meille myös Webpackin konfiguraation. Webpack taas paketoi sen koko sovelluksen yhteen tiedostoon. Ja kun me käytetään tätä Create React-appia, niin me ei tarvitse välittää näistä kummastakaan yhtään mitään. Tuossa toisella komennolla me siirrytään sinne meidän projektikansioon ja kolmannella rivillä me käynnistetään tämä sovellus. Ja siellä on tosiaan tämän jälkeen valmiina projektistruktuuri, jossa on valmiina tiedostoja ja kansioita, valmis sovellus käynnistettäväksi ja sitä voisit alkaa koodaamaan. Sitten kun me kurkistetaan sinne koodin sisään, niin sieltä löytyy tämmöinen index.js-tiedosto, josta kaikki lähtee liikkeelle. Ensin siellä importoidaan Reactin valmiita osia käyttöön. Ja React on siitä kiva, että sieltä löytyy näitä valmiita osia. Kaikkea ei tarvitse tehdä itse. Ja samaan tapaan JavaScriptille löytyy hirveästi kirjastoja, joita voi asentaa ja samaan tapaan importoida sinne projektiin. Ei todellakaan kannata pyörää keksiä aina uudelleen. Tässä seuraavana meillä on sitten sisäisiä importteja, eli koodi, mitä me ollaan itse kirjoitettu. Sieltä löytyy muun muassa tyylitiedostoa, ja sitten sieltä löytyy app-komponentti, jossa meidän sovelluslogiikka on. Ja ihan lopuksi siellä on tämmöinen komento, jossa sanotaan, että hei React DOM renderöi, eli piirrä meidän app-komponentti tuonne dokumentista löytyvään elementtiin, jonka ID on root. Ja jos mietitään public-kansiosta tuommoinen index.html-tiedosto, niin sieltä me suoraan löydetään, että siellähän onkin tämmöinen div-elementti, jonka ID on root. Eli sinne se React sen meidän sovelluksen laittaa. Palataanpa sitten vähän mielenkiintoisempiin asioihin. Tässä on siis meidän tämä alkuperäinen leiska, mistä lähdetään liikkeelle. Mä sanoin aiemmin, että React on komponenttipohjaisten käyttöliittymien luomiseen. Ja hyvä tapa aloittaakin on jakaa tämä leiska komponentteihin. Ja tässä on yksi tapa jakaa se. Tapoja on oikeasti monia, ei ole yhtä oikeaa. Meillä on tässä uloinraami, joka kattaa tämän koko sovelluksen, ja sen sisältä löytyy sisäisiä raameja, ja niiden sisältä taas raameja. Ja yksi raami on aina yleensä, tai jos miettii, että mitä osia ottaa sieltä omiksi komponenteiksi, niin kannattaa valita sellaisia elementtejä, mitkä toistuu. Ja tässä yksi toistuva elementti on tuo meidän post-it-lappu. Ja jokaiselta post-it-lapulta löytyy se poista-ruksi sieltä yläkulmasta. Sitten siinä on tekstikenttä, johon se teksti kirjoitetaan. Ja sitten sieltä nurkasta löytyy myös tuommoinen sydännappula, jossa sitä voi tykätä. Me tosiaan päätettiin tehdä tässä muistitaulu eikä ilmoitustaulua.
Ilmoitustaulu eroaisi siitä sillä tavalla, että se voisi olla esimerkiksi toimiston aulassa ja sinne voisi useampi ihminen käydä kirjoittelemassa muistilappuja, mutta tässä on nyt vain yhden käyttäjän omat muistilaput tallessa. Tämä sama hierarkia voidaan esittää myös tämmöisenä perunakasvina, jossa meillä on ylhäällä app-komponentti ja sen alla sit löytyy nav ja mine ja kaikki niiden alta, mitä sieltä sitten löytyykään. Ja Reactissa hyvin keskeinen konsepti on sovelluksen tila. Tilassa säilytetään kaikki se tieto, mitä me tarvitaan sen sovelluksen näyttämiseen. Tilaa voitaisiin demonstroida myös tällä perunakasvilla siinä mielessä, että ne perunan lehdet yhteyttää, ne muuttaa vettä ja hiilidioksidia ravinteiksi, jotka valuu sieltä yläperunoista juuri mukuloihin, eli ylhäältä alaspäin. Samalla tavalla Reactissa tila siirtyy ylhäältä alaspäin. Toinen puoli tästä tilanhallinnasta on sitten sen tilan päivittäminen. Ja tilan päivitykset taas siirtyy alhaalta ylöspäin. Eli jos joku painaa tuolla olevaa nappulaa, niin se lähettää pyynnön naviin ja sitä kautta appiin. Eli ylöspäin siirtyy tilan päivityksen muutokset. Ja tämä siis toimii ihan syklinä, tämä tilahomma. Eli mitä tilassa on, vaikuttaa siihen, mitä me näytetään. Ja mitä käyttäjä tekee muutoksia siihen, mitä näytetään, muuttaa taas tilaa, joka muuttaa sitä, mitä näytetään. Ja tämä sykli toistuu koko ajan. Jos me kurkataan lähemmin tuonne perunamukulan yläosaan, niin siellä on tämä meidän app-komponentti, jonka alla on nav ja mine. Ja sama on kooditasolla esitetty tämmöisellä XML-hierarkiana. Eli sama asia, mitä me ollaan esitetty siinä meidän leiskassa, eli piirroksessa raameina, on esitetty perunoina, ja sama voidaan esittää myös koodina. Ja yksi sääntö, mikä tuossa tilassa on, että se tila pitäisi siirtää niin ylös, että kaikki komponentit, mitkä sitä tarvitsee, jää sen alle. Nyt voisi herää kysymys, että minkä takia toi nav-komponentti tuolla tarvitsee sitä meidän tilaa. Se johtuu siitä, että sieltä löytyy se muistilapun lisäysnappula, joka lisää muistilappuja tilaan. Mainin alta taas löytyy se postit muistilappujen näyttäminen, niiden päivittäminen, poistaminen ja tykkääminen. Jos me siirrettäisiin tuolta navin alta muistilapun lisäys tuonne mainin alle, niin silloin me voitaisiin siirtää myös koko tilanhallinta app-komponentista mainiin, koska mainin alla olisi kaikki ne komponentit, jotka sitä tilaa tarvitsisi. Otetaan tuosta esimerkki. Eli kun tästä koodista ei nyt tarvitse ymmärtää muuta kuin että tässä haetaan ne meidän muistilaput sinne meidän tilaan. Eli muistatte sen alkuperäisen kuvan, jossa liukuhihnalla muistilaput tuli sieltä tietovarastosta tähän fronttiin. Tässä tehdään juuri se pyyntö, eli fetch items. Silloin kun Saija on koodannut tämän backerin, niin hän on kertonut mulle, että tämmöisellä get-kyselyllä osoitteeseen items me saadaan ne muistilaput takaisin. Me huomataan, että ne tulee sieltä JSONina. JSON on tämmöinen tiedonsiirron formaatti, mitä tyypillisesti tämmöisessä käytetään. Tässä kohtaa me huomataan, että sieltähän tulee uusin lappu postit-lappulistassa ensimmäisenä, mutta me haluttaisiin näyttää se viimeisenä. Joten me tehdään hiukan laskentaa, järjestellään ne laput uudelleen ja siirretään se sinne loppuun. Sitten lopuksi me asetetaan ne sinne sovelluksen tilaan. Ja tässä kohtaa, kun tilaa päivitetään, niin se, mitä käyttöliittymässä näkyy, muuttuu. Eli ne laput ilmestyy sinne meidän käyttöliittymään ja piirtyy sinne käyttäjän laitteelle. Sitten seuraavaksi katsotaan sitä, mitä tapahtuu sitten siinä prosessin toisessa vaiheessa. Eli kun käyttäjä tekee jotain interaktioita siellä käyttöliittymässä, niin miten ne vaikuttaa sinne sovellukseen. Yksi esimerkki tästä on esimerkiksi tämä lisää uusi muistilappu -nappula. Eli jos käyttäjä klikkaa sitä,
niin se pyyntö siirtyy sinne Reactin aivojen prosessoitavaksi, ja React päättää, mitä siinä kohtaa tehdään. Tässä meillä on app-komponentti, jos meillä on määritelty nämä kaikki pyynnöt, mitä siellä tehdään. Ja taas Saija on kertonut meille, että uusi muistilappu luodaan lähettämällä post-pyyntö osoitteeseen items. Ja sinne pitäisi lähettää sellainen objekti, jolla on tykkäysten määrä ja teksti. Ja me ollaan päätetty, että kun uusi muistilappu luodaan, niin sillä on oletuksena 0 tykkäystä ja tyhjä teksti. Ja nyt me välitetään se funktio, joka sen luo, sen uuden muistilapun, sinne nav-elementtiin tai nav-komponenttiin. Ja määritellään siellä, että kun nappulaa klikataan, niin kutsutaan tätä funktiota. Ja React ottaa tämän prosessoitavakseen kyselyn ja päättää, mitä tälle tehdään. Ja lähettää sen kyselyn sitten backerille. Ja nyt Saija pääsee jatkamaan sitten tästä. All right, eli mä kerron nyt vähän sitten tästä backeripuolesta. Eli backeri on tehty Node.js:llä, niin kuin tässä jo alustettiinkin aiemmin. Se on JavaScript-pohjainen ja rakentuu V8-enkinen päälle. Se on avointa lähdekoodia, ja sen syy, minkä takia sitä yleisesti käytetään, on, että se on aika nopea ja skaalattava. Ja muutama semmoinen niin kuin iso projekti, mitkä käyttää Nodea, niin on esimerkiksi PayPal, Netflix ja olisikohan Groupon ainakin ja LinkedIn, tämmöisiä, mitkä on huomanneet, että Node on tosi hyvä niiden tarkoituksiin. Ja sitä mekin käytetään tosiaan tässä meidän esimerkissä nyt sit. Ja se, miten backerin kanssa pääsee alkuun, niin on oikeastaan aika helppoa. Että se tarvii enempää kuin jonkun ihan tavallisen tekstieditorin vaan. Jos haluaa mennä vähän syvemmälle levelille, niin voi ottaa käyttöön vaikka jonkun IDEn, eli Integrated Development Environmentin. Ja näitä on hyväksi havaittuja VS Code tai Atom. On myös muitakin, mutta tässä nyt ihan vain pari mainitakseni. Ja sitten sulla täytyy olla luonnollisesti asennettuna Node. Silloin kun mä näitä kalvoja tein, niin uusin versio oli 15.0.1, mutta nyt se taitaa olla menossa jo 15.2.1, kun se liikkuu aika nopeeta, release tulee ihan jatkuvalla syötöllä. Ja Node tukee kaikkia alustoja, mitä sä voit about kuvitella, että Windows, Linux, OS X, kaikki on tuettuna. Ja se voi ladata joko Node omilta sivuilta tai sitten noilla paketinhallintajärjestelmillä, mitä esimerkiksi Linux tai OS X tarjoaa. No sitten ihan se koodi, niin sä voit tehdä ihan semmoisen tiedoston kuin index.js. Siitä voi aloittaa ja sitten se koodifile, kun se on kirjoitettu, niin sen saa ajettua sitten komennolla node index.js. Ajetaan terminaalista tai jostain vastaavassa PowerShellissa tai komentotulkissa. No, miten sitten niinku alkuun? Tässä on tämmöinen niinku ihan minimaalinen koodipätkä, että millainen me saadaan semmoinen serverisovellus käyntiin. Ja tässä alussa me haetaan käyttöön tämmöinen Goa-framework. Periaatteessa ihan pelkällä Nodellakin voisi tehdä serverin, mutta tosi harva tekee näin, niin otetaan tässäkin esimerkissä nyt sitten käyttöön tämä Goa. Se voisi olla esimerkiksi Hapi tai Express tai joku muukin vastaava. Mutta tämä on semmoinen, mihinkä mä nyt olen tykästynyt, niin me käytetään tätä. Sitten seuraavaksi me määritellään portti, mihinkä me avataan tämä meidän serveri. Se on 8 tonnia. Ja sitten alustetaan tuommoinen app-olio, joka tehdään tästä uudesta Goa-oliosta. Tallennetaan se siis app-nimiseen muuttujaan. Sitten, että me saadaan se itse serveri käyntiin, niin sillä appilla on nyt sitten sellainen metodi kuin listen. Se ottaa parametrina ton meidän portin, eli ton 8-tonnisen. Ja sitten kun me ajetaan tätä sillä node index.js-komennolla, niin sitten sinne konsoliin tulostuu tuo app running in port 8000.
Ja siinä oikeastaan oli niinku semmoinen nopea alustus tähän Backäriin. Backärin niinku yleistehtävähän on tallentaa tietoa, mitä frontista sinne syötetään, ja sitten myös tarjota sitä tietoa frontille. Ja se tarjoaminen tehdään, molemmat tarjoaminen ja tallennus tehdään rajapintojen avulla. Rajapinta eli API, eli Application Programming Interface. HTTP-standardi tarjoaa meille muutaman tämmöisen mukavan, mitä me käytetään tässä meidän sovelluksessa, eli get, post, delete ja patch. Niitä on myös muutama muukin olemassa, mutta ne ei ole olennaisia nyt tämän sovelluksen kannalta. Jos palataan tähän meidän sovelluksen ulkonäköön, eli tässä nyt kun käyttäjä menee sinne meidän sovelluksen osoitteeseen, niin se näkee tämän meidän muistitaulun. Ja mitä ensimmäiseksi tapahtuu, mitä Pauliina esittelikin jo, niin siellä frontissa tehdään tämä fetch items. Ja nyt sitten mä kerron vähän, että mitä Backärin puolella tapahtuu siinä vaiheessa, kun frontti kutsuu tätä Backärin get items rajapintafunktiota. Elikkäs me otetaan tämmöinen apukirjasto käyttöön kuin Goa Router, joka on vapaasti suomennettuna reititin. Tietysti reitittimellä on muitakin käyttötarkoituksia tällä termillä, mutta me kutsutaan tätä nyt tässä reitittimeksi. Tämä on se, joka niin kuin tarjoaa sen mahdollisuuden, että me voidaan niin kuin määritellä semmoisia polkuja, mistä eri rajapintafunktiot löytyy. Eli esimerkiksi jos vaikka mietitään, että tämä meidän muistilappusovellus olisi semmoisessa domainissa kuin muistilappu.fi tai muistitaulu.fi, niin sitten tänne Backärin alidomaini voisi olla vaikka api.muistitaulu.fi. Ja siinä vaiheessa, kun me lisätään tämmöinen reitti kautta items, niin sitten se meidän rajapinta löytyy sitten osoitteesta api.muistitaulu.fi kautta items. Ja sitten seuraavassa vaiheessa varmaan olisi niin kuin ihan tärkeää käydä lävitse tämä tietokanta. Eli silloin kun me saadaan sieltä frontista jotain tavaraa, niin se täytyy jonnekin myös sitten tallentaa, koska Nodessa itsessään, Node on tilaton, niin siinä ei oikeastaan ole niin kuin mitään keinoa tallentaa sitä tietoa minnekään, niin siihen me tarvitaan lisäksi tietokanta. Ja tietokantoja voi olla sitten erilaisia, että voi olla tuommoisia kovalevylle tallennettuja, esimerkiksi Postgres, MongoDB, MySQL, tai sitten tämmöisiä välimuistiin tallennettuja, niin kuin Redis, Memcached tai SQLite. Ja nämä toimii vähän niin kuin, sitä voisi verrata tuommoiseen niin kuin lokerikkokaappiin, että sä voit sinne tallentaa jonkun pienen tiedon murusen ja sä voit käydä hakemaan sen niin kuin tietyn avaimen perusteella. Ja sitten yksi tosi tärkeä juttu, mikä pitää muistaa siinä vaiheessa, kun puhutaan tietokannoista, niin varmuuskopiointi. Kaikkihan tietää, että laiterikkoja tapahtuu ja voi tapahtua vaikka ihan inhimillisiä virheitä ihan käyttäjänkin toimesta. Ja sitten voi käydä niin, että dataa häviää pahimmillaan ihan pysyvästi. Joten muistakaa, että ottakaa käyttöön jonkunlainen backup-palvelu, tai jos ei pilvipalvelussa, mitä käytätte, niin ole tarjolla mitään tämmöistä, niin sitten se täytyy hoitaa kehittäjä ihan itse. Mutta tärkeintä on, että tietoa aina jossain muuallakin tallella, että se voi palauttaa, jos käy näin huonosti, että jostain syystä se tieto pääsee katoamaan. Sitten palataan takaisin tähän tiedonhakuun, eli siihen meidän get items rajapintafunktioon, jonka mainitsin tuossa aikaisemmin. Ja tässä vaiheessa sitten sen toteutustekniset yksityiskohdat ei nyt ole silleen niin tärkeitä, mutta me voidaan ajatella, että kun normaalisti haetaan vaikka sieltä tietokannasta vaikka yksi muistilappu tuolla, niin kuin tuossa kuvassa tämä neiti on tämän avaimen kanssa, niin se hakee yhdestä tietystä lokerosta sen tietyn muistilapun. Mutta tässä tapauksessa, kun me ladataan sitä päänäkymää, missä on ne kaikki muistilaput, niin me halutaan ladata kaikki muistilaput kerralla, jolloin silloin ei tarvitse sitä muistilapun ID-parametria, vaan kysytään siinä vaan kaikki muistilaput kannasta. Ja sitten palautetaan tuo status 200 frontille, joka tarkoittaa, että kaikki meni ok.
tässä kohtaa tietysti voisi palauttaa jonkun muunkin statuksen, jos kaikki ei mennyt ok, mutta tähän virheen käsittelyyn ei pysty paneutumaan tämän esityksen aikana, tai muuten tästä tulisi ehkä niin kuin ainakin 2 tuntia pidempi. Ja no, nyt sitten äsken me saatiin toteutettua tämä get-rajapintafunktio, mutta sitten saman tapaan toteutetaan myös post, jolla voi lisätä muistilapun, tai delete, jolla voi poistaa muistilapun, tai sitten patch, jolla voi muokata muistilapun tekstiä. Ja nyt meillä oikeastaan alkaa ollakin tämä niinku kokonaisuus kasassa. Eli nimenomaan tässä vaiheessa voisi painottaa, että meillä on semmoinen niinku toimiva kokonaisuus kasassa. Eli yksi semmoinen tärkeä osa-alue, mitä tässä ei ole nyt vielä erikseen mainittu, koska nyt ollaan niin kuin paneuduttu tähän toteutustekniseen puoleen, niin on testaus. Se on semmoinen, mikä on oikeastaan niin kuin mukana tässä koko ohjelmistoelinkaaressa ja on hyvin, hyvin tärkeä osa tätä kaikkea, että jokainen komponentti testataan erikseen, että saadaan varmistettua, että se todellakin toimii. Ja sitten seuraavaksi puhutaan tämmöistä hommasta kuin ohjelmiston loppusijoitus. Tämä nyt saattaa kuulostaa vähän karulta, mutta siis käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että ohjelmisto on aina laitettava jonnekin tarjolle, jotta loppukäyttäjät pääsee käyttämään sitä ylipäätänsä. Ja tässä tapauksessa useimmiten se on helpoin laittaa johonkin valmiiseen pilvipalveluun. Niitä tarjoaa Amazon, AWS, Google Cloud Platformin ja sitten on esimerkiksi Microsoftin Azure. Ja nämä pilvipalvelut helpottaa aika paljon elämää, koska ne tarjoaa usein myös tämmöistä niin kuin ylläpitoa helpottavaa palvelua, esimerkiksi just sitä tietokannan varmuuskopiointia tai kuorman tasausta, tai valmiita proksyjä, tai melkein mitä mä vaan voi kuvitella, lokkausta, valvontaa, mitä liian. Näistä pilvipalveluista kertookin sitten Lassi myöhemmin. Niin mä en nyt ehkä paneudu niihin enää ihan hirveästi tässä, mutta on nyt kuitenkin sivuttu aihetta. Sitten toinen yksi tärkeä juttu on, tai se nyt on oikeastaan makuasia, että haluaako käyttää, mutta mä oon itse ainakin kokenut hyödylliseksi tämän kontittamisen. Eli tämä Docker ja RKT on esimerkiksi sellaisia teknologioita, jotka varmistaa, että sun sovellus pyörii aina samanlaisessa ympäristössä. Eli sä pystyt niin kun varmistaa sen, että sulla on testiympäristö ja staging-ympäristö ja production-ympäristö. Kaikki lähtee samanlaisista lähtökohdista ja siinä vaiheessa niitä on tosi helppo käsitellä, kun vähän niin kuin voisi verrata noihin lumisadepalloihin, mitä tuossa kuvassa on. Että sulla on joku tämmöinen niin kuin alkutila ja sit sä voit vaikka vähän sitä pikkusen käännellä ylös alas ja ravistella ja silti se palautuu takaisin siihen samaan alkutilaan. Ja sitten näitä tämmöisiä kontteja niin kuin orkestroimaan on olemassa useampiakin järjestelmiä, esimerkiksi Kubernetes tai Docker Swarm on tällaisia ja nämä tekee sen, että sun sovellus voi olla hyvinkin helposti skaalattava, koska sä voit esimerkiksi niin kuin lennosta lisätä näitä kontteja tarpeen mukaan, jos käyttäjiä yhtäkkiä onkin vaikka tosi paljon linjoilla. Ja myöskin tämä konttiteknologia mahdollistaa sen, että jos sun sovellus vaikka koostuu useimmista eri palasista, niin kuin jotkut vähän isommat sovellukset saattaa koostua, niin niitä voi myös helposti päivittää yksitellen. Ja sitten tässä tämmöinen vähän pitkähkö kalvo. Olihan se nyt silleen vähän arvattavissa, että saatettiin valita vähän semmoinen mahtipontinen otsikko tähän, että web-kehitystunnissa, mutta tietäähän sen, että ei nämä kaikki jutut nyt ihan silleen mahdu tunnin sisään, niin nämä on sitten ehkä semmoisia, mistä mä pikkusen kerron silleen vaan vähän lyhyemmin kuin noista kehitysjutuista, mitkä oli tuossa vähän niin kuin noita oleellisempia niin kuin sen suhteen, että jos haluaa lähteä liikenteeseen ihan vaan tälleen, että pääsee suoraan koodin pariin. Mutta tässä on ensimmäisenä kohtana tämä autentikointi. Silleen, jos me tehtäisiin niinku semmoinen sovellus, että se ei olisikaan ihan tämmöinen niinku pieni yhden käyttäjän muistilappusovellus,
vaan ihan semmoinen vaikka julkinen ilmoitustaulu, missä olisi useita eri käyttäjiä, niin meidän pitäisi kehittää joku semmoinen tapa, millä me voidaan tunnistaa kaikki käyttäjät. Koska eihän me esimerkiksi haluttaisiin, vaikka Pauliina voisi laittaa mun nimissä sinne taululle lappuja, ei tämä ei käynyt ollenkaan, niin sitä varten meidän täytyy kehittää tämmöinen autentikointi. Tähän on olemassa tämmöisiä muutamia apukirjastoja. Esimerkiksi toi Passport on hyvin suosittu. Ja sitten tällaisia, esimerkiksi Passwordless on niin kuin teknologiana yksi erittäin pätevä tapa toteuttaa autentikointi. Ja sitten tuossa on mainittu tuo vielä Bcrypt, joka on sitten ihan, jos sä itse toteutat esimerkiksi salasanan tallennuksen, niin tämä auttaa sua sitten siinä, kun sä teet siihen salasanaan tämmöisen niin kuin hashhatyn tiivisteen, jotta sä pystyt tallentamaan salasanan silleen tietokantaan, että se ei ole siellä selkokielisenä. Sitten toinen yksi tosi tärkeä pointti on toi GDPR. Eli se, mikä siitä nyt ehkä näkyy näin eniten käyttäjälle, on tuo privacy policy. Eli siis GDPR on tämmöinen niin kuin, säännöstö, että mitä kaikkea nykyisin täytyy web-palvelun kehittäjän ottaa huomioon, ihan niin kuin jo pelkästään lain mukaan. Niin tosiaan tämä privacy policy on semmoinen, joka se täytyy niin kuin kertoa käyttäjälle selkokielisesti, että mitä dataa tai mitä tietoa käyttäjästä tallennetaan sinne sun palveluun. Ja GDPR sitten myös niin kuin mahdollistaa sen, että käyttäjällä on oikeus saada sieltä palvelusta ulos kaikki tieto, mitä susta on itsestä tallennettu sinne palveluun jossain ihan kohtuullisessa määräajassa. Ja tämä on sitten semmoinen, mikä sun täytyy käytännössä toteuttaa, jos sä tallennat esimerkiksi vaikka käyttäjän henkilötietoja tai jotain tämmöistä. Sitten oikeastaan näihin kahteen edelliseen liittyen, niin kuin näitä tietoturva-asioihin, niin on tämä auditointi. Eli siinä vaiheessa, kun sä käsittelet semmoista dataa, joka on niin kuin tosi kriittistä, tai esimerkiksi just vaikka niitä henkilötietoja, niin ihan ensimmäisenä, jos et ole varma, mitä olet tekemässä, niin kannattaa kysyä kollegalta apua. Varmasti on semmoisia, jotka on tehnyt jo enemmän näitä autentikointijärjestelmiä ja muita, niin voi jeesata siinä. Ja sitten ihan voi tehdä vaikka tämmöisen niin kuin sisäisen auditin, että jos teidän firmassa on vaikka tietoturva-asiantuntijoita, niin he voivat vilaista sen koodin lävitse ja katsoa, ettei sinne varmasti ole jäänyt mitään aukkoja. Ja sitten tietysti ihan viimeisenä, että varsinkin jos on joku tosi iso palvelu tai tämmöinen tosi tärkeä, niin sitten vaikka kannattaa panostaa ihan ulkoiseen auditointiin. Se saattaa maksaa jonkun verran, mutta siinä vaiheessa niin kun se voi pelastaa sun yöunet, niin suosittelen lämpimästi. Ja sitten seuraavat homma tässä olisi tämä sertifikaatit. Eli tämä on semmoinen, mikä koskee vähän niin kuin molempia fronttia ja backeria, että tämmöisen niin kuin turvallisen web-liikenteen saavuttamiseksi tarvitaan SSL-sertifikaatti, jotta voidaan käyttää HTTPS-protokollaa näiden viestien kuljettamiseen frontendin ja backendin välillä. Tämä tekee sen, että silloin se viesti kulkee salattuna, eikä kukaan muu voi käydä siihen väliin urkkimaan, että mitä tavaraa siellä oikein kulkee. Ja tuossa on muutama palvelu mainittu. Tämä Let's Encrypt on suosittu, sieltä saa ilmoitteeksi, että jos haluaa vaikka vähän kokeilla ja tekee vähän jotain epävirallisempaa palvelua, niin se on ihan fine. Ja sitten jos haluaa jonkun semmoisen vähän niin kuin luotettavamman kuuloisen sertifikaatin, niin sitten esimerkiksi Komodo tai näitä muita vastaavia, sitten ne maksaa ehkä vähän enemmän, mutta yleensä on sitten niin kuin kannattavaa ottaa joku semmoinen, niin sitten se näyttää ulospäin oikein hyvältä, että on panostettu tähän turvallisuuteen. Ja sitten seuraava liippaa vähän tätä samaa aihealuetta, eli domainit, mutta tämä on siinä mielessä ehkä vähän silleen pinnallisempi, että nyt päästään miettimään vaikka esimerkiksi niin kuin kohderyhmiä, että millainen kohderyhmä sun sovellukselle, että jos sä haluat niin kuin kansallisen yleisön, niin silloin varmaan tuommoinen .fi on ihan kiva ja sitten kansainväliselle toi .com olisi sitten. Mutta näitähän on myös tarjolla sitten kaikkea muitakin, että nythän on tullut paljon hienoja sitten vaikka .design tai
.blog tai jotain, että riippuu ihan siitä sun palvelusta, että minkä sä teet, niin jos ne saattaa maksaa vähän enemmän, mutta sitten ainakin saa tämmöisen vähän enemmän yksilöllisen. Sitten ylläpito olisi seuraavana vielä. Siitä mä vähän se sivusinkin jo tuossa näiden pilvipalveluiden kohdalla. Eli siellä on paljon tämmöisiä niinku, helpottavia toimintoja, niin kuin just vaikka tuo logitus ja valvonta. Mutta tästä voisi vielä mainita sen, että niinku, jos sä et käytä mitään valmista pilvipalvelua, niin sitten täytyy niinku oikeasti varautua, että nämä kaikki osa-alueet täytyy hoitaa itse. Ja siinä onkin sitten vähän perehtymistä niihin sitten. Niitä on useampia tässä, en rupea mainitsemaan ollenkaan näitä, mutta on kaikkea kirjastoja on avuksi tuohon lokkaukseen ja valvontaankin on ihan omia palveluja ja frameworkkeja. Sitten yksi tosi tärkeä aihealue niin kuin frontendin kannalta on toi saavutettavuus. Eli siis me halutaan, että kaikki meidän palvelut, mitä me tehdään, olisi käytettävissä ihan kaikille ihmisille, ihan mistä tahansa rajoitteista huolimatta. Ja siihen on sitten niinku tosi hyviä tooleja olemassa, niinku esimerkiksi toi Wave, Tenon ja Google Lighthouse ja Axe on muutama tämmöinen mainitakseni. Niin näitä voi niinku selaimessa käyttää apuneen. Ne tarkistelee esimerkiksi vaikka niinku värikontrasteja, että esimerkiksi kun sulla on kaikki teksti ja ikonit helposti erotettavissa taustasta, tai sitten vaikka katsoo, että teksti on tarpeeksi isolla ja tällaisia asioita. Sitten lokalisointi on hyvin tärkeä silleen, koska mehän halutaan, että tämä meidän palvelu on myös niin kuin jokaiselle ihmiselle käytettävissä, tai ainakin ei nyt ihan voi jokaiselle, mutta ainakin mahdollisimman monelle käytettävissä omalla äidinkielellään. Eli jos vaan mahdollista, niin lokalisointi varten on tuommoinen kirjasto, tuo i18 Next, ja se on ainakin hyväksi havaittu ja se tukee monia erilaisia lokalisaatioformaatteja. Ja tämä lokalisoinnin sitten voi toteuttaa, tai nämä itse käännökset, niin siihen on sitten monia tapoja, mutta jos niitä haluaa vaikka joukkoistaa, niin on olemassa esimerkiksi sellainen palvelu kuin Transifex, jonne voi laittaa sen projektin kaikki stringit, ja sitten kuka tahansa voi käydä niitä siellä kääntämässä. Toki tietysti, jos sulla on vähän semmoinen professionaalimpi palvelu, niin sä haluat varmistaa, että sun kaikki käännökset on niinku ihan tip-top, ja siinä vaiheessa haluat käyttää ihan jotain maksettua palvelua ja oikeita ammattitaitoisia kääntäjiä. Sitten seuraavana aiheena tuossa on tuo responsiivisuus. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että kun web-sivuja katsellaan niin kuin tosi monilla erilaisilla päätelaitteilla, on desktopia, laptopia, tablettia, puhelinta ja varmaan ties mitä kaikkea muutakin nykypäivänä, telkkaria ja mitä liian, niin halutaan niin kuin varmistaa, että se sovellus toimii ja näyttää oikein hyvälle kaikilla niillä alustoilla. Ja tähänkin on sitten kaikkea niin kuin aputyökaluja, vaikka toi Google DevTools, Device Mode ja Screenfly ja Google Resize, Responsify. Ja nämä on sitten tämmöisiä, että ne käytännössä niin kuin asentaa tai laittaa sen sun frontendin jonkun tietyn kokoiseen ikkunaan ja näyttää sulle vähän niin kuin, että miltä se näyttää ja miten se toimii siinä tietyn kokoisena, niin se, että sä pystyt korjaamaan, jos siinä joku nyt vaikka meneekin pois näkyvistä, mikä pitäisi olla näkyvistä tai jotain tämmöisiä juttuja pienemmillä näytöillä. Sitten tämä seuraava pointti, tämä reaaliaikainen kommunikointi. Tämä niin kuin, käytännössä tämmöinen sanahirviö tarkoittaa siis sitä, että normaalisti kun frontend haluaa vaikka tietää, että olisiko niihin muistilappuihin tullut jotain muutoksia, joku vaikka poistanut muistilapun tai lisännyt tai muokannut tekstiä tai jotain, niin sen tarvii vähän niin kuin pollata sitä backendia. Se voi vaikka noin 5 minuutin välein kysellä, että olisiko muutoksia, mutta sehän pidemmän päälle vähän typerää. Niin tähän tulee sitten avuksi nämä WebSocketit. Eli siihen on muutama kirjasto, nämä Socket.io, VS WebSocket, Sock.js
Ja nämä auttaa sua siinä, että me voidaankin tehdä tämä sama homma niin päin, että backkari voi ilmoittaa kaikille frontend-päätelaitteille, että hei, mulla olisi täällä nyt uutta dataa, että haluatko päivittää nyt ruudun. Ja sitten frontend voi sen päivittää. Sen ei tarvitse pollailla sitten ollenkaan. No, sitten vielä pari pointtia tästä on tämmöisiä niinku ihan teknologioita, jotka voi avustaa sua sun sovelluksen tekemisessä. Tämä serverless on esimerkiksi semmoinen, että jos sulla on vaikka sun sovelluksessa joku tämmöinen niin kuin vaikka iso matemaattinen toiminto, että pitää vaikka laskea jotakin tosi hankalaa ja se kestää kauan aikaa ja näin, niin sä voit käyttää tämmöisiä lambda-funktioita. Ja ne on käytännössä semmoisia, että niillä ei ole omaa tilaa, joten tämä sun funktio täytyy olla semmoinen, että sä et pysty tallentamaan tietoa, etkä sä pysty luottaa siihen, että sä saisit jotain tietoa sieltä. Sä pystyt vaan tehdä siihen jonkun tietyn toimituksen. Nämä on yleensä semmoisia, että nämä laskutetaan niin kuin käytön perusteella. Ja monet pilvipalvelut tarjoaa näitä. Esimerkiksi tuo AWS Lambda, Google Cloud Functions ja Azure Functions. Ja sitten ihan vimppana teknologiana tässä on tämä palvelinpään renderöinti, SSR, eli Server Side Rendering. Ja tämä on sitten taas semmoinen teknologia, joka mahdollistaa sen, että web-sivut tavallaan koostetaan valmiiksi jo backeripäässä, ja sitten frontendin ei tarvitse muuta kuin näyttää ne staattisina. Ja tämä auttaa esimerkiksi hakukoneoptimoinnissa, kun se teksti voidaan tavallaan valmiiksi niin kuin Googlen search engine pystyy sen niin kuin indeksoimaan, tai minkä tahansa muukin sellainen. Ja tähän on tämä Next.js niin kuin tämmöinen yksi tunnettu teknologia, varmasti muitakin on. Ja tässä kun tuli vähän tämmöinen raskas kalvo, niin voimme huohtaa helpotuksesta, että se on tältä osin ohi. Kiitokset tässä vielä meidän Tinkelle, joka muodosti nämä meidän ihanat grafiikat, meidän kuvalliset metaforat. Ja sitten Fenille, joka teki tämän meidän sovelluksen leiskan, eli ulkoasun. Ja sitten ihan mistä tämä niinku koko homma lähti oli se, että mä bongasin Women of React-konferenssipuheista tämmöisen Maggie Appletonin esityksen, jossa kerrottiin Reactista visuaalisin metaforin. Ja siitä oikeastaan lähti koko tämä idea niin tähän meidän esitykseen, niin kiitokset vielä Mäkille inspiraatiosta. Ja sitten tosiaan niin kuin alussa mainittiinkin, tämä koodi löytyy tuolta GitLabista. Ja sitä voi käydä tässä esityksen jälkeen sitten kurkkaamassa. Ja tosiaan mahdollisesti, jos päästään pitämään workshoppeja vielä tässä joskus myöhemmin, jos tilanne sallii, niin tosiaan sitten jatketaan tuon pohjan päälle sitten. Ja tässä vaiheessa oikeastaan mä luovutankin tämän estradin sitten Essille. Mennään kysymysten pariin. No niin, Q&A-session aika. Kiitos kaikista kysymyksistä, mitä on jo kirjoitettu ton Brellan chattiin. Kiitos esiintyjille, tuli tosi paljon kommentteja, että oli ymmärrettävä ja oli kiva kuulla, että joku kertoi kerrankin silleen, että asiat tulee selviksi. Huikeata mimmit. Yes. Ensimmäinen kysymys. Nyt kun meillä oli täällä vähän tilanne päällä ja slide notesit ei näkynyt, niin onko fiilis, että unohdit jotain, Pauliina? Kyllä siellä osa sisällöstä jäi puuttumaan, että sen takia esityksessä jäi ehkä tätä Q&A-sessioa aika pitkä pätkä. No niin, mutta hyvä, että nyt on tilaisuus kysyä. Haluatko joku muu täydentää vielä vai otetaanko kyssäreitä? No ei, siis ihan hyvä fiilis oikeastaan ja kyllä tuosta varmaan suuri osa muista. Hyvä. Siellä oli pari, jotka kysyivät, että tuleeko tämä esitys nähtäville johonkin, niin mä oon kyllä käsittänyt, että jossain vaiheessa mimmit koodaa hoitelee nämä tonne verkkoon, eli pääsette sieltä sitten katteleen uudestaan. Okei, no sitten Julia pisti ensimmäisenä tämmöisen kunnon teknisen kysymyksen, eli kysymys kuului, että käsittikö Julia oikein, että Node voisi käyttää samaa hommaan kuin mihin PHP:tä yleensä on käytetty, ja sitten vielä jatkokysymyksenä, että onko PHP:llä nykyään enää mitään käyttöä?
No, kyllä siis Node on nimenomaan tarkoitettu käytännössä, että sillä voi tehdä samoja juttuja kuin PHP:llä. Mitä PHP:n kohtalo on, niin PHP vielä elää kyllä ihan voimakkaasti. Toki on uudempia ja vähän modernimpiakin teknologioita, mutta jos nyt tässä vaiheessa olisit niin kuin uraasi aloittava IT-ammattilaiseksi haluaja, niin jos pitäisi valita, niin en mä ehkä enää PHP:tä lähtisi opettelemaan. Että kyllä sitten niin kuin valitsisin Noden siinä vaiheessa. Okei. Sitten seuraava kysymys. Saila oli harjoitellut ES6 käyttöä ja hän mietti odottakaas, nyt mun täytyy vähän tarkentaa. Se liittyy Reactiin jotenkin se kysymys, eli Pauliina varmaan vastaa. Kannattaako aina käyttää jotain kääntäjää niin kuin Babelia vai vaikka ei käyttäiskään? Hetkinen. Kannattaako aina käyttää jotain käyttäjää niin kuin Babelia, vaikka ei käyttäiskään Reactia? No se riippuu tietysti, että mitä käyttää ja mitä selaimia haluaa tukea. Että kyllä noiden kääntäjien käyttäminen on ihan suositeltavaa siinä, että saa laajan selaintuen, että ei tarvitse olla ihan modernein Chrome käytössä, että softa toimii. Okei. No sitten tässä välissä mäkin saan varmaan kysyä, koska mäkin olen Mimmi. Te sanoitte parinkin otteeseen, että nyt tämä oli siis yhden käyttäjän tällainen niin kuin muistitaulu, niin että sitä voitaisiin tietysti laajentaa sellaiseksi monen käyttäjän ilmoitustauluksi. Niin otetaan semmoinen pieni tiivistelmä, että mitä kaikkia juttuja nyt oli, että mitä pitäisi sitten niin kuin lisäksi vielä tehdä, jos ton haluaisi laajentaa. Se koodi on nyt siellä GitLabissa, mutta jos joku haluaisi harjoitella sen laajentamista, niin mitä sinne pitäisi laittaa? No ensinnäkin sinne pitäisi lisätä käyttäjähallinta. Eli tällä hetkellä se tukee ainoastaan yhden käyttäjän suunniteltu ajettavaksi tietokoneella, omalla tietokoneella, johon se tallentaa ne muistilaput. Sitten se pitäisi laittaa pilveen ja määritellä esimerkiksi joku logiikka, että miten niitä muistilappuja jaetaan. Että jos se ilmoitustaulu tulee vaikka johonkin toimiston seinälle, niin tunnistaisiko se sitten käyttäjän sähköpostidomainista, että mihin yritykseen se kuuluu ja minkä muistitaulun tai ilmoitustaulun käyttäjäksi hän pääsee. Mitäs sulla tulee mieleen lisäksi? No ainakin tämä tiedon tallennus, että nyt tuossa meidän pikkuruisessa esimerkissä oli käytössä tämmöinen Node Persist, ja se on käytännössä ihan vaan tämmöinen niin kuin tekstitiedostoon tallennettu minitietokanta, jota ei ole tarkoitettu tämmöiseen niin kuin pitkäaikaiseen datan säilyntään. Eli se pitäisi korvata ihan jollain niin kuin oikealla isolla tietokannalla. Et esimerkiksi nämä, mitä mä mainitsin, ne PostgreSQL ja MongoDB, tämmöiset voisi olla niin kuin sopivia vaihtoehtoja. Ja jonnekinhan meidän täytyy tallentaa myös sitten ne käyttäjät. Et sitten kun meillä on se autentikointi, niin sitten meillä täytyy olla jokaisen käyttäjän profiilikin siellä tallennettuna sitten tietokannassa. Ja tosiaan sen pilven sä mainitsitkin, että täytyy laittaa nyt sitten pilveen ja siinä vaiheessa tulee sitten mukaan kaikki nämä domainijutut ja sertifikaatit ja muut, että saadaan semmoinen niin kuin tietoturvallinen sovellus. Ja yksi, mikä sitten vielä tulee mieleen, on se datan synkkaaminen sinne laitteelle. Eli jos meillä on se sama sovellus päällä useammassa laitteessa ja joku päivittää jollain laitteella siellä muistilappuja, niin se pitäisi saada päivittymään sitten kaikille laitteille. Ja siinä voisi esimerkiksi frontti pollata vaikka joka 5 sekunti sitä APIa, mutta mitäs backkeri voisi tehdä? Niin, tietysti sitten voisi ottaa myös käyttöön ne WebSocketit. Eli tässä vaiheessa just niin kun sitten niistä on tosi paljon hyötyä, että backkeri voikin suoraan sanoa kaikille niille päätelaitteille, että hei, nyt täällä on yksi päivittynyt näistä muistilapuista, niin te voitte päivittää nyt tämän käyttöliittymän. Okei. Sitten Mirva oli myös kysynyt tätä samaa kysymystä, kiitti kyssäristä ja toivottavasti sait tästä aika kattavan vastauksen. Sitten oli kaikista eniten kysytty, että missä on se GitLab-linkki ja joku kätevä Mimmi oli sen jo saanutkin tonne chattiin. Eli nyt sitten kaikki vaan sinne tutkiin koodia ja selvitteleen. Joo. Siitä itse asiassa voisikin mainita semmoisen jutun, että siellä GitLabissa on sitten, kun siellä on client- ja server-kansiot, ja niissä on kummassakin omassa readme, jossa on asennosohjeet fronttiin ja backkeriin, niin tuutte huomaamaan, että siellä on molemmilla
molemmissa kansioissa näissä ohjeissa noden asennus yhtenä steppinä. Eli jos tähtäätte siihen, että haluatte käynnistää molemmat frontin ja backerin, niin kannattaa katsoa se Node-versio sieltä server-kansiosta, koska se on vähän tuoreempi. Kun frontendissa ei vissiin ole ihan niin tarkkaa, että niin kuin mikä Node-versio siellä on käytössä, että sen ei tarvitse olla edes mikään viimeinen LTS-versio, niin joku vähän vanhempikin riittää, mutta se, että sitten kun halutaan backerilla koodata, niin totta kai me halutaan, jos ei ihan uusinta uutta, niin ainakin uusinta tuettua versiota käyttää sitten. Niin sen verran kannattaa ottaa huomioon. Tietysti jos vaan katsotte pelkkää fronttia, niin sitten se voi käyttää sitä fronttiversiota tai se client-kansiossa mainittua versiota. Okei, sitten vielä yksi kysymys liittyy Saijaan. Mikä tekee Koasta kätevämmän kuin esimerkiksi Express? No, mä en tiedä. Tämä on periaatteessa, onko ihan kaikilla tiedossa, mutta Koahan on käytännössä Expressin tekijöiden tuotos. Eli se on vähän modernimpi ja se on ehkä mun mielestä ainakin vähän helpompi käyttää kuin Express. Toki siinä on paljon samaa, kun on siellä kaikkea niin kuin hyväksi havaittua jo valmiiksi. Kun nämä tekijät on samat, niin tietää vähän, että mikä toimii ja mikä ei. Ja tosiaan ehkä tämä niin kuin helppous ja modernius ja se, että sitä ylipäätänsä ylläpidetään vielä nykypäivänä, koska se on uusin, niin se oli ehkä semmoinen, minkä takia mä valitsisin nyt Koan tähän, jos nyt rupeisin tekemään jotain uutta backeria. Ja oli myös sen takia tässä esimerkissä. Ja sitten vielä yksi kysymys. Mistä saisi hyvää lisätietoa, jos haluaisi opiskella full stack koodariksi? Helsingin yliopistolla taitaa olla semmoinen MOOC-kurssi, Full Stack Open ehkä nimeltään, jota on paljon kehuttu. Se voisi olla ainakin hyvä lähtökohta. Ja sitten varmaan, jos haluaa vähän vielä syventyä ja on valmis laittaa pikkusen rahaakin, ei tarvitse paljon, mutta on tuolla Udemyssä ja Udacityssä on olemassa tämmöisiä niin kuin pidempiäkin kursseja, niin saattaa maksaa jonkun 10 tai jotain, mutta niin kuin ei ihan silleen hirveistä rahoista ole kyse, niin siellä on tosi hyviä kursseja. Okei, sitten vielä vimppakysymys. Mä luulen, että me ei ihan hirveän montaa enää keritä. Niin miten paljon back-kehittäjän pitäisi osata fronttijuttuja ja miten paljon fronttikehittäjän pitäisi osata back-juttuja? Niin kuin tavallaan, että jos haluaa spesifioitua jompaan kumpaan, niin kuinka tärkeää se on? Ei välttämättä mun mielestä yhtään. Ne voi olla ihan täysin erilliset. Kunhan ymmärtää sen, niin kuin miten se rajapinta siinä niiden välissä toimii. Joo, niin. Se on ehkä vähän just se yhteinen asia, se rajapinta. Niin se kun on molemmilla tiedossa, minkälainen se on, niin silloin niin kuin voitte ihan tälleen. Tämä on oikeastaan se, mikä mulla jäi niin kuin mainitsematta, nyt tulikin mieleen, että jotakin mä unohdin sieltä, kun ei ollut niitä noteseja. Mutta siis sähän pystyt tekemään niin, että kun me ollaan niin kuin eriytetty front-end ja back-end omiksi komponenteikseen, jotka keskustelee vain sen rajapinnan kautta, niin sä voit vaihtaa vaikka kokonaan front-endin toiseen toteutukseen, voi olla tehtynä vaikka Vuella. Ja sä voit suoraan alkaa vaan käyttämään sitä samaa backeria, ja backeria ei tarvitse tehdä mitään muutosta. No niin, huippu, että tämäkin juttu tuli tässä täydennettyä. Kiitos mimmit ja kiitos, että te olette laittanut sen koodin sinne GitLabiin, niin kaikki pääsee sitten koodaileen. Me lähdetään tästä nyt sitten eteneen tuonne meidän toimistolle. Meillä on siellä virtuaalistandi, eli kovaa vauhtia sinne päin ja nähdään kaikki siellä. Moikka! Moi moi! Moikka!